Mäkinen, meikäläisen nimi on Jontolokset ja tervetuloa uuteen videopariin. Tämä video aina on Asutaan 100 päivää 1 29 kautta 100. Joo, mä tein viime viikolla keskiviikkona 3-4 jaksoa valmiiksi, mutta mä oon niin tunaari opettaja, niin mä päin vahingossa poistaa ne jaksot. Arvaa vaan, kuinka paljon mua ketutti sen jälkeen, kun piti julkaista torstaina ja perjantaina ja lauantai 100 päivää 1. Mut niitä ei tullut, kun mä poistin vahingossa. Jaa. Palikkarin jäätys. Niin kuin ei jäätynytkään. Hups, taisin valehdella teille. No joo. Joo, jos... Niin. Mä olen saanut jo melkein tämän kirjan jo valmiiksi. Tämän näin. Kiitos TikTok-liveitten takia. Ja nämä viimeiset sivut jäljellä. Niin sanotusti. Joo. Näin on. Kävin mä suikkussakin tänään ja... Mikä juliste tippus? Jaha. Lordi. Lordin juliste tippus. Niin. Ei. Vaikea saada. En mä sitten. Mitä? Mulla on kyllä verkko päällä, noin valitettavasti. Verkkoon ei saada yhteyttä. No. Mutta joo, se on moro. Tiilaa kanavaa. Tila. Tuli selväksi.